609 metriä pois numero 8 Ghost Boy. Lopotta toto 65 spelet se femte avdeling toto fyrast radio dagens duo första struk numero 8 Ghost Boy. Lähtöauto liikkeelle starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja tasainen kiinnitys. Yksi Joker Photo puolustaa johtopaikkaa. Kaksi Mistele kuitenkin sen rinnalta kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Neljän Singing Soul tulemassa hyvin, mutta sen väliin on päässyt puikkaamaan 9 Ice Wine. Ja aivan ulkoa lataa 6 Moonlight Storm pelisuosikki ja se vauhdilla numeron 2 Mistele rinnalle. Ollaan kaartumassa etu suoralle. Yksi Joker Photo seuraa johtavaa 9 Ice Wine toista rataa pitkin toisena. Kun siellä 5 Tiger Shark pakittelee takajoukkoihin, etusuoraan tullaan ja avauspuolikkaaksi kärki kaksikolle saadaan 12,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kolmas sisällä on 10 Victory Z, 13.3 Sort of Sorrow, 4 sulkona 7 Maryland Rose ja 15.5 Tiger Shark, 4 sisällä 11 Ransom Movie Star ja 4 Singing Soul sisärataa viimeisenä. Tallikaarteista on 800 metriä matkaa maaliin ja 2 Mistele on johtanut käytännössä koko matkan. 1 Joker Photo seuraa sitä. 6 Moonlight Storm on puolittain johtavan rinnalla. 9 Ice Wine toisessa ulkona. Sitten sisärataan 10 Victory Z kolmantena. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan. 3 Sort of Sorrow kolmas ulkona ja 1000 metriä kärjelle aikaan. 16.0 ainoastaan. 20 mentiin toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle 500 metrille. 2 Mistele jatkaa kärkipaikalla. 6 Moonlight Storm on johtavan rinnalla, nyt iskee toisesta ulkoa 9 Ice Wine etenee vahvasti. 1 Joker Photokin on havittelemassa toiselle radalle, mutta kärjessä Mistele pitää hyvää vauhtia. 6 Moonlight Storm on nää puolittain sen rinnalla, ulkoa tulee vahvasti 9 Ice Wine. Ja loppusuoraan tullaan, ja 2 Mistele, Olli Koivunen rattaillaan johtaa, mutta ulkoa 9 Ice Wine on saanut kirivaihteen päälle ja siirtyy kärkeen, kun on 50 metriä matkaa. Maalisille kuitenkin vastaa 2 Mistele. Se tulee uudemman kerran ja tiukkaa numeroiden 2 ja 9 välillä. Viimeinen 500 metriä lähdössä 8 aikaan 13.0, siis tavoitemeter 13.0. Ja nyt on 5 minuuttia 9 lähdön esittelyyn Devilerin konfen minuuttaan. Lähdön 8 voittajaksi vahvistetaan 2 Mistele, Olli Koivunen, voittoaika 14.8. Kolme toto 65 kohdetta. Kolmas toto 65 voitto Olli Koivuselle kuskina tälle iltaa. Miltä maistuu? Oikein hyvältä, että aina voittaminen on tosi mukavaa ja ennen kaikkea täällä kirkon. No, tää juoksun kulku taisi mennä kutakuinkin niin kuin etukäteen toivot ja suunnittelit, vai kokkö? Se meni just simmuttis, että voitto meni tosi tiukille. Hevonen teki oikein superhieno suorituksen, että mä olisin ehkä itsekin voinut tuossa jo alkaa ajaa alta pois vähän aikaisemmin, niin meni vähän liian tiukille toi voitto. Että olisi voinut taisi olla jo hetken matkaa ohikin, mutta hienosti kyllä, hienosti Hevonen tsemppasi maaliin asti.
miten se sitten meni noin tiukalle? Osaatko arvioida, että jos sä ajaa uudestaan, niin olisiko mitään tehtävissä, ettei tarvitsisi niin kovasti jännittää maalikamerakuvaa? No niin kuin just sanoin, että olisi vähän aikaisemmin ajanut alta pois ehkä, mutta se on kyllä pakko sanoa, että Icebunny tuli tosi lujaa tuon viimeisen 200, että tämä oikein spurttasi tuossa loppusuoran alussa ja silti oli noin tiukka. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Ja näin voittajakähän saapuu kahdeksannen lähdön 6-5 pelin viidennen kohteen Totonelosen kolmannen ja Duon avauksen Fintac-lähdön voittanut 2 Mistelle ohjeksissaan Olli Koivunen. Ari-Pekka Pakkanen valmentaa, Tiina Eskonen ja Ari-Pekka Pakkanen Ylöjärveltä omistavat ja Team Hoffman HB ja Hoffman Magnus ovat kasvattaneet tämän 6-vuotiaaksi kääntyneen tamman, joka nappaa toisen peräkkäisen ykköstilansa. Viime kausi päättyi voittoon ja uusi kausi starttasi voitolla, oikein lämpimät onnittelut. Tulee edustus 2 Mistelle, 9 Nice Vine, 1 Joker Photo.